Tässä tulee kaaustalla. Ah, tässä mä viis, mä voin käyttää tätä. Oh, tää näyttää hyvällä ja rakentajaks päällä. Täällä on pimeetä, niin mä niinku näen jotain. Onpa skida. Nopea tää on. Ilmanen? Mikä? Yks juttu. Onks Bovi ilmanen? Ei sen. Mutta sen joustin. Paljon stackia. Mulla on kyllä 54 jäljellä. Hei Lenny. No? Hello. Hei, mä voin pistää sen blokkiin. Se on hidas. Mikä? That's mun sängyn. Joo. Mä en pidä siitä yhtään. Asun Bob. Wow. Luulet, että Bobi toimii täällä? Ei. Ei meillä ole semmoista luksusta. Ihan hyvin. Missä sä puolet talon? Jää. Niin mun pojat on lämmössä. Säkä et tiedä. Mä... Sä et nää mua, okei. Mä ajus oikeesti. Okei, okay, Bobit ei oikeesti toimi. Ei niin. Ruu, miten tää on? Mitä tää on? Mä Bobit on täältä ruskaa. Mä tiedän, että sä oot siinä. Please, come on, osu muhun. Damn, se on. No! Ei! No. Vihdoin! Se vaan räjähit emme. Yksi final kill. Näet sä paljon! Tässä on sit vielä yksi iso special juttu, minkä mä vaihoin, mistä mä en aio sanoa sun siihen mitään, koska sä kyllä sit huomaat sen. Se on hyvin selvä juttu. Mä itse asiassa mä vedän tulimiekka onnit sellenkin tähän matsiin, koska... Toi. Mä hävin ne paitin. Sä sammutit valot, kun mä en näe mitään! No! Onko heltti sulla? Yks maari jäljellä. Oh, no. Sitten mä otan tässä vähän helttiä. Yeah. Please, tipu alas! Yes! Nani? Bruh! Mikä minä? Sä spawnat tähän! Ei! Tää on yksi... Tää on toinen sun vika elämä nyt. Että tota... Käykä se hyvin! Braa! Mä pelin lakas mun inviet vetkäks. Sit mä lähden speedfitkaan just sillä sekunnilla. Sit mä palaan, kun mä oon voidissa. Mä oon niin hyvä täs pelissä. Prossa olla impostor. Ja 85 olla tota... Toi. No niin, tää on niinku hide and seek, mut jos mä löön yhden coinin, niin mä voin tappaa sut. Damn. Kuinka paljon tänne spawnaa coineja? Mä en tiedä.
Baba Booey. Kuitenkin tuota yksi, ja sit mä tuota löydän sen. Mä en näe yhtään mitään. Bruh, se on sun tohon oven reunaa. Coin. Mitä? Mä en saanut mut... Ei kun niin, mä aloin vaihtaa sen tän... Oh no. Tietinen pap pap. Pärap. Pärap pärap pärap. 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 Äkki, toi pois päältä. Mikä se jahtaa mua? Saattaa olla. Sä et nähny mua. Mä kuulin sen, kun sä heitit sen, oh no. No, totta kai sä kuulit sen, että se on sun päällä. Hei! Yes! Oh, mä säikäin tota. Nyt jatkaa lähellä. Teille niin. Ei. Teille niin. Ei. Aivan li... Hetkonen! What the f... Mä olisin puussa. Katsotaan mikä aihe tulee. Musta tuntuu, että Bells, jee. Kuka olis satannu? Eli kuinka monta blokkia tässä saa pleissaa? Paljon. Kuinka monta blokkia mä saan pleissaa? Hyvin nice. Monta. Valmis. Mäkin oon. Tota... Sit odotetaan 2 minuuttia. Vaikohan me tehdään? Sulla ei oo aikaa siihen. Oh! Mä tein sen. Tää on parempi kuin sun. Mulla on enemmän belsejä kuin sulla. Miten? Sä tuut näkee. Se roikkuu ilmassa, niin et siihen ei oo ehditty rakentaa loppia. Kato tätä. Hetkone. Sä et edes tehnyt belliä. No jos aihe on bella, niin mä haluisin tehdä sen tälleen blokeista. mä muistin vuotaa jotain. What? Tota. Missä sä sait 3 pointtia? Tota. Mä vaan pro pelaamaan. Sä vaan oot parempi pelaa. Selkeästi. Mä teen silleen, että... Mitä mä teen on, mä editoin sen silleen, että kun mä kysyn, että pitäisikö mun mainostaa mun Twitteriä, niin sit se niinku jäätyy ja se leikkaa muhun, joka sitten jälkeenpäin sanoo, että kyllä, seuratkaa mua Twitterissä, että direkti pelaa. Ja sit se on silleen siisti. Tai sit mä menen niinku tosi meta siihen ja mä vaan leikkaan tähän kohtaan, missä mä nyt sanoin, mitä mä aion tehdä. Ja mun ei tarvi editoida sitä kohtaa putkeen, koska mä aion vaan sanoa sen tässä. Ja sit leikkaa sen tähän kohtaan.